No niin, oikein hyvää iltaa. Perhäjärveltä taas. Nyt on neljäs jakso putki, eli neljäs luukku ja tämmöstä. Nyt en vaan tiedä, mistä mä luukun aukasin teille. Mistä avattas? Tämä ei virallisesti joulukalenteri edes ole, mutta avataan nyt täältä tämmönen luukku. Nohoi, sinne saitte nelosluukku. Mitä sitä löytyy? No pensahan se siellä. On se nyt parempi kuin vettä, mutta joo. Tänään taas on ruvettava hommi. Nyt niinku käärittävää niinku hihaita ruvettava oksi töihin. Mikä on nyt niinku kiljun pullotusta. Tämä oli valmis yllättävän nopeasti. Mä en tiedä, onko se tämmönen väärin jotenkin, kun se on noin nopeasti valmis, mutta kelpaa meille. Nyt pitäisi on mehutuva tuosta pois. Ja voi nyt pullottaa sitten kiljut. Pitäisi saa jostain lisää antaa mehupullojakin. Varmaan joutetaan kyllä ne menemään jossain kovin. En tiedä, meneekö tänään vai ensi kerralla, mutta katsottaa. En sä luoisi vielä 6 kiljoa, mä haluaisin vielä kerralla 12 kiljoa sinne. Tää on sitten kunnon niin könttäsumma, ei tarvitsisi ajella ees tässä traktori, koska traktori on kuitenkin niin hidas. Eikä tule mitään hiasia vielä näy perhana, niin paha tilanne. Tästä mä kerran, että niin kuin mulla on hiasia, että mä vein kauhean satsin kerralla. Jonkun 100 kiljoa kerralla olisi aika kovaa. Noin. Ja piti muuten laittaa tuo etupakki, niin renkat piti laittaa vielä kiinni sitten myös. Nyt ei saa unohtaa, kun sä lähdet ajamaan, niin joskus jos lähettää, niin hän tippuu ne renkat heti pois. Hyvin, ne tulee niinku väärinpäinkin täyttyy nuo mehupullot. No niin, pahaa toki, että se niinku nousee ylöspäin tuossa pullossa tuo kilju. Ihan itsestään. Noin. Tuosta kuusi pulloa kiljua. Eli 6 litraa. Noin. No kaikki siis myyntiin, ei ole omaan käyttöön ollenkaan. Mitä se kello muuten oli? 4:30. Niin nyt on 4:30 illalla kello, joo. Ja ei ole yhtään huonompi kello aika. Se on kuitenkin torstai nytten, niin. No hyvä, tosi hyvä itse asiassa tuo. Haluta tulee lauantaina, niin saadaan se grannekello sieltä ja lauantaina on sitten lottokuponki tulee illalla. Täytyy vain nuo renkat äkkiä kiinni. Ei se mummo soittanut taas, kohta kuullaan suvivirsi perhana radiosta. Eikö mitään, mä otin 10 mm vahingossa. Voi olla se renkas aika huono pito, kun ihan umpi jäässä. Ei ole nyt niinku kulutuspintaakaan ollenkaan. Liiva on kaikkohan jäätynyt umpeen. Terveisiä kunnan talolle, että vois vaikka kieltää kokonaan nämä mopot, että eikö tuskinpa kieltävät. Mopot kieltää. Tää kyllä talvella hirveästi kyllä on nyt paristettu kyllä. Ei kunnan päättäjät voi tuosta noin vaan lakia kumota. Tämmönen pelivetel. Et siis on yhtään koittanut porista näille pojille. Ei, se on joka ilta. Joka ilta, mui perhana. Onko siellä laitettu kiinni tuo polkimet? Eikö ne muuten taida tullakaan vielä tänne? Mikä se oli se laittoneet sitten polkimet? Paurosuomat muuten vähän mennyt vinoon. Huhhuh. Mutta ne piti laittaa, se sai laitettua sitten kiinni. En muista yhtään, mikä se nyt tuli. No oli vain takapuskuri kiinni tässä koko aikaa. Mennään kohta tuonne sänkyyn. Ihan nyt pari osaa kiinni, niin sitten takin saadaan eteenpäin taas. Tuolta, jos voi vaikka takapaut laittaa tuonne, niin täytyy kiristää millään. Takapaakin on laitettu kuntoon, tai mä peräpää. No, tälleen kestää pari viikkoa kasas, mutta ei se ole pahaa. Ja tuo tarvitaan tuo kolmio myös. Katolle, että se ei ihan vie mihinkään. Nyt se alti laulamaan. Äkkiä kaikki nurkkaan piiloon. Korvat kiinni. Ei vittu, kuuluu tänne asti. Ai. Lopeta. Sattuu. Ai. Sattuu. Korvista vuotaa verta. Ei vittu, saa kiinni nyt perhana. No moi. Kauheeta niinku laulamista. Aivan kauhea niinku biisi niinku vielä tämmösen mummon laulamaan. Minkä se mä heitin sen toisen valon nytte?
Eikäs mä en oikein sen viskannut tästä kädestä nyt. Jaa. Eikö tuossahan se on väärinpäin, no niin. Tear laitti raitti. Nyt on auto kasattu tältä päivältä. Ja mitä haluuttaa. Edelleen mietin, miten mä saan sen polkimet kiristettyä. Tänne pitää laittaa kiinni. Sitten kun tähän tulee, niin kiristys tutut tähän. No, ei se mitään. Nyt painotetaan tonne hanaalle, otetaan tässä vähän jäätynyttä vettä. Joka virtaa kuitenkin, vaikka se on jäätynyt. Nyt Jokke, elää soita. Elää soita, kiitos mulle nyt. Oi yhtään. Ei soi vielä, kun ei varmaan kello edes kahta. Meikä se on 12 vasta. Kahdeksan illalla vasta kello. Painu vittuu, saatana. Jaa. No kai me sitten tullaan tänne takaisin tänne töihin vielä. Otetaan tuli siihen päälle. Tässä on tosta kiva, vaikka saata autoa, kun odotetaan, että päästään sänkyyn, niin se on niinku tämmöstä luppuaikaa tavallaan. Mutta niin. Olis tuossa grilli hiljakin, josta voisikin tuossa grillata joskus tuossa pihalla, kun tuossa on tuo grilli. Mutta niin, ja laittaa vaikka kytkintä seuraavaksi tälleen ihana sitten tältä. Aha. Eikö tule ollenkaan tuolta? Onko saattu kytki? Tulee nyt huvitakka saata yhtään. Mennään suihkuun ja nukkumaan. Miks me heittää tämän tuonne tuonne? Pitäisikö tehdä pommi tähän? Tehdään pommi. Joo. Tehdään traktorin katolta pommi. Tämä niinku on tosi kovaa, hieno. No tässä järjikä nyt tulee katoa, mutta mä saan sen kyllä monilta takaisin. Nyt nauttikaa. Ihan pieni hetki, kun sen katolle vaan päästään. Oi vittu. No niin, tämä on tosi voimakas ja hienon näköinen. Etkä nyt ei tää tiiä. Mulla on niinku Thunder Kingi. Lähepä nyt. Nohoho, sinne lähti. Tosi niinku hyvä tommonen pommi. Nyt onko sä tehty enemmän, tosi hieno. Tää kyllä periaatteessa voi tehdä, jos niinku monistailla nostamodilla monistaa sitten noita. Siinä on muuten hyvä idea, mutta tää kunnon rajaa, jos hetkinen, onnistuukaan se silleen. Jos niinku tiedukannun vaikka tankkaa puolilleen sitä, niin sä voi monistaa sillä modilla just. Niin sit varmaan pelissä sekaisin menee, sit aloittais niinku tynnyriin kun sataa noita, niin mitenkään ne lähtis kunnon pataa siinä. Tää pistää mulle tuomiolle, on mut tosi kovaa. Nyt mennään sitten nukkumaan. Aika aloitetaan monilla tuo aika pois, niin päästään nopeammin jatkamaan tai seiviä. Tää koripuolelta niinku tänne. Mä raketti lähti niin kovasti lenti kaikki tän sisällekin seinille. Siinä on vasta ongelma, kun yrittää niinku jädykään noin sytyttää niinku sataa. Niinku se tuo tynnyri on niin pieni, sen mahu sataa niitä. Eli sitten tonne palaa vaan mökkiin viskaa niitä miljoonaa sitten. Itse asiassa on niinku kunnon semmoinen niin jättipataa. Kämppä tulessa. No lennät, mutta ne modilla vaiheessa rupeat modistamaan niitä. Jerrykannoin, sehän olisi kunnon niinku pataa siinä sitten. Lähtee pikku viiveellä. Miten täällä on vieläkin näin saatanan pimmeitä? Kello on 6. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Niin vitsi. Miten mä nyt oikeastaan tämän ajan juoksemaan nopea? Mitä on niin hidasta, että mä niinku ärsyttää tämä ajan juokseminen. Ai täällä on niinku ajan puskodikin tippunut sitten jo. Mikä on laitettu kiinni jo aikaisemmin, okei. Tuokinhan ei tossa, kun mä niinku räjäytin ton paska. Niinku nyt meidän pitäis mennä kylällä hakemaan lisää mehupulloja. Sinne on tullut kaupalle vissiin eilen niitä justiinsa pelissä. Jos aika tärkee. Mennään paljon katsomaan, onko se hiasi tullut ihan ekaaks. Se on myös tärkeä.
Ei se ole yhtään mitään, kun pimeitä pimeyden perään. Painu helvettiin. Jaa. Tänä missä on sitten vankina tällä kämpässä, kun loppujakso. Kyllä ärsyttää tämä. Nyt tämä talvimoli alkaa vähän ärsyttää tämä winter overhaul, kun tänne ei pääse mihinkään liikkumaan, kun niin pimeitä jatkuvasti, vaan vankina täällä. Vaikka ne onkin realistissa, niin tosi ärsyttävä. Boilerin makaroniboksi, okei, aloitetaan roskiin tuonne biojätteeseen. Foliotkin biojätteeseen, kyllä ne sillä maattuu sitten. Okei. Mä en tartuteta yrittätöitä tuonne sisälle päin. Koska se on aika tarvittavaa homma laittaa tänne valoa kohti se nui. Tässä on sitä helppo kasata niinku auto loppuu. Mutta vain enkä muista, miten mä saan ne polkimet kiristettyä. Joo. Minkäs teet? Laitetaan sitten tämä ohjauspyörä kytkin kiinni tähän sitten vielä. Noin, sitten tarvitaan tämä lentävä pyörä täältä. Ei ohjauspyörä vaan flywheeli. Mä koen sekoa aina näissä laskuissa. Nimissä. No. Tää hitto, eikö sekään kuulu tähän vai? Hetkinen. Eikö tuohan on väärä, eikö? Kyllä tämä on ihan oikea puoli, mihin mä nyt tungin sitä. Nyt mä jotain tajua, mitä mä teen väärin. Voi. Onpa kyllä nolo homma taas. Pakkohan se on tähän tulla. Eikö meillä puuttuu, eikö niin? Nämä puuttuu kaikki täältä, siksi ne ei aina laittaa niitä. Mä saatanan camshafti puuttuu. Joka ei mene millään sitten kiinni vai? Nyt se halus mennä vihdoin. Tulee takaisin noin. Harmi, kun se tuli, ei palaa pitempään, kun se on minuutin tuossa. Okei, sitten tämä on vitonen, eikö okki? Joo. Aloitetaan tämä tähän näin. Nyt pitäis tämä mennä kiinni. Eikö vielä puuttuu saatana tuo toinenkin safti? Tämä, crankshafti. Nyt niinku saatais vasta kiinni tuo. Laittaa nyt nämä vielä tästä kiinni tähän. Sitten lähdetään tonne kylälle päin ajamaan mopolleja. Ainakin nyt tänne ajetaan sinne vähintään. Ei, miksi mä en menis kiinni tähän nämä paskat? Tämä nyt ei niinku teoksi väärin. Ei mitään näköjään, aha. On vaan hitboxit taas ihan niinku rullalla. Otetaan nyt tämä työkalupakki tähän pöydällekin samalla, noin. Kuka siinä vai ysikö tuo, en muista. Ysiään se oli jo hyvä. Mä tuon siis viimein mitä kasataan tänne auton. Mä vähän lipsas tämän auton kasauksen puolelle, mutta ei voi mitään, kun täällä on niin pimmeitä. Jaa, mitä nyt tapahtuu? Miksi se irtoo yhtäkkiä tuo? En tii. Mä kyllä tietääks ei mitään painoa, että sä pitäis irrottaa tosta. Noin. Vieläkö irtoo? No nyt menee kiinni, okei. Kai mä sitä vaikuksena painoutta mouse kakkosta, että se irrottaa tuo. Nyt näin sitten kylälle. Ja sitten pitäis muistaa jerrykadu ottaa takaisin peliin jossain kohdin. Tankata, niin voin sitten testata sitä juttua, mitä mä äsken sanoin teille. Onko taas niinku pensakanat kaikki kiinni? Ainakaan mä nousin kyvistä, niin sitten mennään mopo just päälle sillä hetkellä. Oho. Nyt tässä lähdetään niinku tavallaan aamulla kauppaan. Kello on taas 7-8, mutta on niin pimmeitä oikeesti. Ja aina hirvittää ilta, kun valokeilla vaan näkyy tuossa. Mopo huuttaa korvaan 1100.
Ja valo on taas tuolla. Edelleen. Ja niinku tulee vilkuttaa tahalle. Tulee tänne päin. Miettikö, otetaan mökillä nukkumassa yötä. Tämmönen niinku haamu PVA jää viiden aikaa aamulla ohi, kuuden aikaa. Ketä ei oo kyvissä, mutta täysiä menee kylälle päin. Se pikkusen niinku pelottaa. Niinku miettii, mitä on nyt tullut vedettyä illalla. Kyllä se vaan valokeille ja kauhea PV-ääni kuuluu. Ketä ei näy kyvissä. Tiiu. Tiiu. Ei tuolla hirveä käyty kyllä näy. Ei oo hirveä spasannu ollenkaan. Mikähän muuten tuo valo tuolla on nyt? Hetkinen! Miksi tuolla on punainen valo? Pitäis olla tuolla päin. Jaa, en nyt en tiedä mikä valo tuolla oikeesti oli. Siellähän ei niinku mitään muuta kuin mehtää tuolla. Hirvi! Hirvi! Hirvi on siinä, näittekö? No, saa mun nyt sitä vielä siihen. Mä en nyt enää yhtään mitään täällä. Näähän minä. Tuossa on hirvi perhana. Se on onneksi paavihirvi, ei oo oikein. Selvittiin kylälle, huhhuh. Kauhea reissu taas. Sitten käytetään lentomodia. Katsotaan mikä tuolla hohtaa, tuo punainen. Aha. No nyt se nousi vasta. Mitä hitto tuolla on? Miksi on joku punainen valo vaan laitettu? Ei tämmöstäkään pelissä ole. Voi olla mitenkään. Oliko tää niinku valo vaan täällä? Tässä. Ei jumalauta, mitä täällä tapahtuu? Hyi hitsi. Ja sitten on se hirvivalo täällä. Tää ei tuolla tämmöstä punaista valoa miten kuulu olla. Ei varmasti kuulu olla. Ei tuolla ole niinku mitään, miksi se olisi valoa? Eikö tää niinku valot vaan lisääntyy tällä pelissä koko ajan näköjään? Joo. Että semmonen. Mutta nyt se on kauppa kiinni. Kello on jo vielä niinku 8 aikaa, niin se on varmaan laitettava CV ja lopettava kun jakso tähän. Ei voi sanoa muuta kuin, että PV on hyvä mopo. Kalenteri jatkuu, 4. luukku on saatu pakettiin. Ennusti, että 8 jaksoa tulee putkeen sitten loppuun. Mä tiedän, katsotaan nyt. Saa nyt nähdä. Kiitoksia kaikille ja hou hou, hei hei.